No, morjes taas kaikille ja nyt tämmönen kotinikkarin niksi-opas taas. Ja jos teillä on niinku tavallaan pieniä purkkeja maaleja ja te ette pysty niitä sekoittaa ja ravistaminen on vaikea, kumminkin siinä saa hikipäässä vetää jonkun aikaa, niin tehkää tämmönen. Teillä on jotain, jos on niinku tää on kaasuhitsauslankaa 2 millistä, vastaavaa rautalankaa, niin te ette tarvitse kuin leikkurit, pihdit ja tietysti porakoneen, millä saatte testaa sen. Ja hommahan lähtee käyntiin sitten näin. Tää on nyt metrin melkein matka, niin ottakaa tästä tälleen, että käännätte pihdillä ekana näin. Eli siitä tulee ton näköinen. Sitten käännätte tuot toisen pätkän noin. Sitten tulee ton näköinen. Sitten käännätte tuolta. Tää ei ole niin tarkka, ei tässä tarvi nyt hienostella, ei tää tarvi mikään symmetrinen olla. Ja sitten käännätte noin. Ja kappaleesta tulee tän näköinen. Tää on nyt, mä katkaisen tietysti vielä ton ylimääräisen pois ja sit oion ton pää. Eli sivuleikkurit, jos on kunnolliset, niin se menee tolleen pätkä pois siitä. Niin kuin näette, se on nyt venkuralla vähän se. Sitten se oiotaan. Otetaan pihdillä tosta kiinni. Käännellään sitä vähän suoraan. Ja katsellaan vähän linjoja, että se on oikosessa suurin piirtein. Ja toinen tietysti pää pitää laittaa, että ei ole niin, yritetään tehdä vimpan päälle nyt sitten oikein. No, nyt se olisi likelle siinä. Sitten vielä pikkusia vääntelyitä. No niin, nyt se on, toi on pikkusen vänkyrä vieläkin. Sen verran juntti on, että yritän tehdä sen, joo, tosta vielä vähän se. Noin, tää ei ole nyt tän ihmeempi. Niin kappaleesta tulee tän näköinen. Ja tonkin voi kääntää vielä tosta kiinni ton reunan, että se on vähän niinku semmonen symmetrisempi. Noin. Niin kappale on näin. Ja pikkusen on vinkura. Tämähän nyt menee ihan mahdottomaksi tää homma. Noin. No nyt se on aika likelle suora. Sitten me otetaan tää pätkä näin. Ja miten pitkän nyt sit haluatkin tästä. Miten pitki on maalipurkit. Mutta tää on karkeasti 10, 20. Tää on karkeasti 20 senttiä pitkä. Näitä voi tehdä eri mittaisia sitten, jos on erilaisia maalipurkkeja. Sitten me otetaan porakone. Me lyödään tää porakoneeseen kiinni ja tää on. Käy siihen sekoittimen ja noin. Kappaleesta tulee ton näköinen ja nyt me kokeillaan pyöristä. Niin siinä teillä on maalin sekoitin helposti kotona tehtynä. Ei tarvitse kaupasta ostaa ja tääkin on niinku mitoiltaan karkeasti semmonen 1,5 senttiä tää reunus tossa. Niin se mahtuu pienempääkin purkkiin. Ja tällä saatte, ei muuta kuin porakoneen vetää tälleen vaan, niin teillä on maalin sekoitin siinä. Ja halvalla, nopeasti, eikä tarvitse kaupasta lähteä etsimään. Siinä kaikille voi tehdä kotona juttuja ja helpollakin. Ja ne ajaa varmasti sen asian, koska äsken just testasin, kun muija pyysi sekoittaa maalia, tai että onko se viittikö sekoittaa sen, niin ajattelin, että en rupea ravistelemaan. Tästä kaikille jatketaan taas. Se on moi.